raakana kottoa hyviä päivä. Ervin Himer Museum. Mennään vähän katsomaan, mitä siellä meille on. Siellähän se Hymerilukko. Siinä on Hymer alkuvimallinen. 1984 vuodelta. Pituus on 4,5 metriä. Korkeus on 2100. Leveys on 2100 ja korkeus 2640 ja paino 2200. Kilowattia 50, heppuja 68. 37,990 Saksan markkaa. Siitäpä sitä. Kaapitila on runsaasti. Siinä on retkeilykamppeet. Saatteko me puoleen hintaan? No joo. Joo. Pingittynä. Joo. Niin. Joo. Siinä on semmonen vaunu. Ihan kunnon sukset siinä. Ja kelekka. No ilman, mutta se on se paras. Kyllä. Onpa sitä ennen ollut kunnon lukka. Ilmastoituja. Kunnon lukka. On. Tämä on kestänyt. Ilmastointu vaunu. Onpa hyvänäköinen Mersu. Mercedes-Benz 230 SL. Vaunu. 360 pitkejä. 1600 milliä leveä. Korkeus 1800. Siinä on muotoa. Tässä on paras. 1929 PKV. Siinä on tärkeimmät tiedot. Oikealla puolella ratti. Piccolo Capriolet. No niin, siinä on Sportberger Caravane S39 vuodelta. Tälläkö pläjättäisi Alatalon parkkipaikalle, niin lähdetään sanoa, että siinä loksahtas monella suu aaki. Tuossa on tyyppi ja tyyli. Opeli vuodelta 29. Tyyppi on PKV taas. 1,1 litrainen kone. 4 sylinteriä ja kuutiot on 1010.
Eppoja peräti 20. Vautsi. Huippunopeus 80 km tunnissa. Tuolla autolla kun pääsitte menemään, niin avot. No niin. Täällä on Sportbergeri. Matkailuvaunu. Tämähän ihan niinku yksi sohva sopii sinne ja sänkyjä niin edelleen. Sitten on Volkswagen Käfer. Tyyppi PK5 taas ja hyvän näköinen volokkari. Siinä on tuulihalakasia ees. No niin, täältä vuolta 38. Volkswageni vaunu ja 600 kiloa painaa tämä vaunu. Ihan nostalgisen näköinen. Ja Opel Kadett vuodelta 38. Kaappari ovet ja yhdessä 80 km tunnissa huippunopeus. No niin, tuossa on tärkeimmät tekniset tiedot. No niin. Siinä se on vaunu. Avot. Paljonkohan tämä on painanut? Tämä on maksanut 2242 puntaa. Tämä painaa 2032 kiloa. Pituutta on 7520 milliä. Suoraan makuuhuoneeseen. Ja tuolta näyttää tuolta. Ikkunasta pannaan tuosta tuonne. Noin. Ja Mersu on siinä vuodelta 52 220p Cabrio vetojuhtana. Aika komea sanoisin. Niin tässä on kaappariovet. Kyllä. Siinä on peräkärriin pantu teltta vuodelta 38. Siellä on tykötarpeet ja pesuvälineet alakerrassa. On se ollut ennen vanhaa ihan mukava näköistä ollut tuolla kämppäripaikalla, kun tuommoisia on niinku kämppäritään. Siinä on 53 vuodelta Sportberger Landjagd L6. Siellä on sänky ja toinen sänky on siellä. Mikä tästä tullut oikein mieleen? Akuanka Aato tullut tästä mieleen.
Siinä kun hervin hymeri johtoporus. Siinä on Ervin hymeri. No katsokaapas, siinä on tommonen punainen unelma Ervin hymerin motorkretle. Aika ohut etupyörä. Takapyörästä varmaan puhumattakaan, teitä ei olla ollakaan. Vilkastapas mitä siitä löytyy. Ainakin vuosimalli on 1947, pituutta 1,33. Ja sitten on leveyttä ja korkeutta 5,12 ja 6,41. Ja sitten siinä on muutakin tietoa. Ja tää on ihan tämmönen, tainu jostakin löytyä. On siinä takarengaskin olemassa täältä kauan takaisin. Sitten löytyy tämmönen Delta. Dornier Delta. Ja tää on mallia 1954. Ja täällähän on takakontissa rouvan ja herran kengät. Ja sitten pari lehteä ja sitten tietenkin kamerat, saattaa matkamuistokuvia. Ja sitten on... Menden radio ja sitten on ruokailuastiastot ja tyyny ja siitähän saadaan sitten sänky tälle koko pituudelle ja sitten on ratti ja tarvittavat jutut ja katsotaanpas mitä tässä sanotaan. Pituutta on 2880 ja sitten 1400-1420 kiloja 400 ja sitten 700 ja huippunopeus 85 kilsaa tunnissa. Että tuon näköinen komistus. Ja täältä löytyy sitten tämmönen keltainen Student Special. Siellä on, katsokaa, nostettava kattoikkuna. Vosmalli on 5,6. Pituutta 3,95. Ja sitten kaikki muut tarvittavat tiedot on siinä. Ja Mikafa Student Special on tuo. Ilmeisesti olisiko malli. Tällähän ei nyt saa niin kuin mennä sisälle, mutta käytetäänpäs vähän kameraa tuolla noin. Hiipu katsotaan alaspäin. Yritetään kurkata tuonne toiseenkin suuntaan, mutta nyt ei tarvitse pituus riittää niin hyvin. Että tällainen. Voidaan vielä katsoa täältä toisesta päästäkin. Että tämmönen malli tämä on. Ja TJ:kin tuolla kurkkii ja katseleepi. Ja on täällä kattoikkunakin, tämmönen pienempi versio. Ja naulakoitakin on aika monta. Joo, ja pientä säilytystilaa. P on sitten tämä punavalkea unelma vuodelta 60. Pituutta 4400, painoa on... Onks tällä nyt sitten painoa 1100. Huippunopeus 150 kilsaa tunnissa. Aika upea väri. Niin kyllä tämmöisellä vappuajeluja passaa tehdä. Tai pääsiäisajeluja. Ihan käydäpäs tuossa katsomassa logokin oikein läheltä. Ja siinähän lukee sitten Port Wild. Aika styy. Täältä kattokaa löytyy tämmönen. Tätä mä en huomannutkaan äsken kuvata, mutta nyt on kuulkaa valoisuutta. Eiken Pau Weisharerissa 1961 on kuin olisi junavaunu konsanaa tai ratikkavaunu. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Löytyy kahdessa kerroksessa olevat sängyt, kaasu, vesipiste ja sohvat. Joo. Ihan mielenkiintoisen näköinen on tämä vaunu. Hyvät alat. Täällä ollaan sitten jossakin
Volkswagen. Kaikki varmaan muistaa oranssin Volkswagenin. V2, vuosimalli 75. No niin, täällä voi pistää bileet pystyyn. Ihan on, kuulkaa. Pitäisikö tänne ihan jäähä? Hirveästi purputusta, suitsukkeita. Foodhackinko siinä on olevinna? No nyt se loppui se ilo. Siinä on, kattokaa, tommosia koruja. Se loppui kuin kananlento. No, olokossa mennään sitten pois täältä, kun ei saanut tämän pitempään nauttia tästäkään ilosuudesta. Sitten mennään. Tää on aika iso näyttelyalue. Windspeeli äsken katsottiinkin. Keltainen ilounelma täällä, joka on Eggenbauer Reaper V60. Hyvin mielenkiintoisen näköinen. Siellä on kaasupiste, vesipiste ja sohvaryhmä on. Ja kattoluukku on iso. Noin. DKV F8 Race Class 39 oleva, miksikä tätä nyt sanois? Auto Union DKW, jotenkin tulee Saksan armeijan autot mieleen, en tiedä olenko oikeassa vai väärässä. Di Columbus T295 vuodelta 64. 4,5 tonnia Saksan markkaa. Rellu Daubnay vuodelta 62. Huippunopeus 120 km tunnissa. Siinä on heppoja 27 kappaletta. Ihan tyylikäs kokonaisuus. Taunus 12 metrinen vuodelta 57. Tämä se olisi herkku tänä päivänä. 5690 Saksan markkaa. Heppujakin niin paljon kuin 38. Siinä on Mercedes-Benz 200 vuodelta 65. Vanhaa kunnon saksalaista laatuosaamista on tähän aikaan vielä ollut. Tyylikäs on. Siinä on spiili, mobiili,
vuodelta 2011. Tänne saa mennä jo sisälle kävelin. Lasten pallomeri siellä. Vaikka nuo on levittänyt kämppäripaikalla katolleen, niin siinä on ollut ihan elämää. Siinä on tyylikäs kananmunamuotoinen auto. Oi. Schaefer Orion vuodelta 1973. Ja Mersu. Tässä autossa on tyyliä. Eli periaatteessa niinku integroitu auto. Tämä on maksanut 32 000 Saksan markkaa. Siinä on tämmönen ilmastoitu matkailuvaunu. Detlef Tourist 1933. Onko haluttu rakennetta kehittää? Esitellä ja niin edelleen. Puuta. Siinä on jo Mersua. Tullaan 70-luvulla. Hypermobil 550. Näitä minäkin muistan nähneeni liikenteessä 70-luvulla. Tässä on huippunoppaus 93 kilometriä tunnissa ja vajaa 50 000 Saksan markkaa. 3700, niin 3,7 litran kone. Siinä on rautarunkoa esitelty. Eli onko tämän hypermobiili? 521 prototyyppi. Opelin merkki on keulassa. Siinä on rautarunko jo. Siinä on. Missä se on makkarat? Siinä on Airsteam. Tämä se erottuu liikenteessä kun mennään. Pituutta täällä on 9,5 metriä. Kahtokee mikä kauneus siinä. Rangere. Vuodelta 58. 2,5 dollaria maksan. 2,5 tuhatta USA:n dollaria. 6,6 rankon. Katsotaan tarkemmin tuota Airsteamia. Kaasupullo. Tuossa on tänä päivänä tuolleen laittu. Siinä on olohuone. Siinä on keittiö.
uuni. Ihan tuntuu jämäkältä. Jääkaapi, pakastelokerrot ja... Tuo ei haluakaan aueta. Se on kiinni. Ruuvilla pistetty kiinni. Siinä on semmonen ja tässä on ilmeisesti jollain tavalla makuuhuoneen ja tässä on niin kuin illalla sopi meikin piste kuntoon ja täällä on pönttö ja amme. Oh my god. Tämmösiäkin tehneet siihen aikaan. Huhhuh. On se aika muuttunut. On se. Siinä on kaappi. Siinäkin on kaappi. No niin. Ei siinä mitään. Siinä on lavuaaria. Siinä on lavuaaria. Kahtokee mikä liesi. Kolmella polttimolla. Tälle. Siinä on mersua. Siinä on armeijatyylinen makuutila peräkärriin pistetty. Se 7000 Saksan markkaa maksaa. Lord Liberty 6400 Fiatin koneella. Näitäkin näkee vielä tänä päivänä. Alkovimallisena. Siinä on kipsi. Siinä on jo ihan tämän päivän hyttiä. Keittiötä ja ruokailutila on siinä ja tämä on jo tätä päivää. Tälleen mennään. Katsoit ja tykkäsit. Tilaa kanava, pysyt messissä mukana. Moi!